Siinäpä on männyn taimikko. Pikkusen kuusta seassa. Tehty taimikonhoito nyt syksyllä syys-lokakuussa. Mulla oli metsurit töissä kuukauden verran. Ja ihan suorassa palakkasuhteessa. Raivattava ala 10,2 hehtaaria, josta reilu hehtaari tämän näköistä taimikonhoitoa. Tuossa tien toisella puolella jatkuu kuvio. About 5 metristä plus miinus. Ja sen lisäksi oli varhaisperkkaasta. Tässä tämmönen vähän kaistalle hakkuun tapainen koivun vesakko. Oli siinä muutaman metrin pituusta ja tuommoista alle puoli metristä tuo männyn taimikko. Tätä oli kans noin hehtaarin verran. Ja sitten oli tämmöstä ennakkoraivausta kautta vähän niinku nuoren metän kunnostusta. Siinä muuten koivua jäänyt vähän turhan paljon ojanpenkalle. Ojanpenkat on aika viheliäisiä raivattavia. Sillä saattaa nimittäin sitä tavartaa olla ihan lähteen asti. Eli se loppuala oli sitten tämmöstä ennakkoraivuuta, josta nyt lähti tavarata ihan kiitettävästi. Ja mitäpä tämä lysti maksoi? Eli se 10,2 hehtaari ala. Siihen meni 137 tuntia aikaa. Eli meillä oli tuntilaskutus. Olisihan siitä tietysti urakan niin voinut sopia, mutta tehtiin nyt tuntitöinä ja maksoin 13 € tunti. Joku voi sitä kritisoida, että onko se liikkoa vai liian vähän. Mutta tehtiin tämmönen paikallinen sopiminen. Ja mitä sitten niinku hehtaarihinnaksi muodostuu, eli 137 kertoo 13, karva auki 1800 €. Siihen sivukulut päälle, noin 1,5, jos kerrotaan. Vähän matkakorvauksia, lomakorvaus ja talon sahalla ja bensalla tehtiin, niin pyöree 300 € hehtaari ALV0 muodostui sitten kustannukseksi. En ole ollut vahtimassa, minkä verran siellä on niinku oltu, mutta sen hehtaarihinnan perusteella niin ihan jees kustannus. Kun ajatellaan, että siinä oli tuota taimikonhoitoa ja sitten noita ojanvarsia. Niin. Ei nyt halama, mutta ei pitkäkään. Että ok hinta minun mielestä. Ja sitten tässä yhteydessä voisi pohdiskella vähän, että mitä etuja on kun metsänomistaja palakkoo metsurin suoraan. Niin tietysti siitä on se etu, että saapii käskytteen mielensä mukaan tehdä semmoisen jäljen kuin ihan itse haluaa. Siellä jos on joku organisaatio tekemässä, niin
siellä on aina sitten työjohto välissä ja se viesti voi siinä mutkistua. Elikkä Sopti ettei niin kuin mielisen mukaista jälkeen. Sitten toinen pointti on siinä, että silloin kun se metsuri on suorassa palkkasuhteessa, niin ei tarvitse maksaa toisen organisaation A. myyntikatetta, B. hallinnointikustannuksia, mikä siitä organisaation olemassaolosta muodostuu. Pahimmillaanhan se ketju voi olla sillä lailla, kun tilataan jostakin organisaatiosta raivuu, että sinne tulee aliurakointiyrityksen aliurakoitsija sitten tekemään. Elikkä siellä voi olla kahden organisaation myyntikatteet ja kolmen organisaation hallintokulut rassaamassa sitä työtä. Elikkä onnistuessaan on mahdollista säästää kustannuksissa. Ja miksi sitten yrityksiä käytetään yleisesti, niin on tietysti se, että se palkanlaskenta on monelle hyvinkin vieras asia. Mutta mä oon ratkaissut sen sillä tavalla, että tilitoimisto hoitaa sen. Mulle tulee vaan maksulaput sieltä ja ei tarve miettiä enää sen jälkeen, että menikö kaikki pykälien mukaan. Se vastuu sitten on siellä tilitoimistolla. Tässä on ajoura. Tähän on joskus tehty semmonen, sanoisinko semmonen rääpimishakku, eli tuupattiin ajourat ja otettiin vähän tavaraa pois. Ja joskus vuonna kivi ja kirves, että saatiin kemärätuet. Mutta seuraavan kerran, kun koneet tulee tälle palstalle, niin tehdään tähän sitten oikea harvennushakku. Joo, vähän ronskimmalla käillä olisi voinut tämän raivauksen tietysti tehdä. Tuosta olisi tuo toinen kuusi joutanut pois ja koivukenttään. Ja tuolta välistä tuo pikku kuusi pois. Mutta onhan tähän nyt motomiehen vähän selkeämpi tulla tekemään harvennusta. Antaa jonkun vuoden painua näiden risuja. Mutta siihen aiheeseen, eli onko nyt metsuri suorassa palkkasuhteessa vai toimiiko se firmana, niin se ei varmasti nyt niin kuin tätä peliä ratkaise. Se ratkaisu on siinä, että tulloko nämä työt tehtyä vai eikä tule. Että halavin ratkaisuhan on tietysti tehdä itse. Miksei Jouni tehnyt itse, niin A. laiskuuttaan, B. Muutakin työtä sattuu elämässä olemaan, C. tässä iässä on oppinut arvostamaan vapaa-aikaa. Kun näkyy tuo ruoto olevan semmoinen, että se ei ihan käy ennen kuin kone. Tuolla puunkaiton reissulla huomaa, että 10 tunnin jälkeen tekee mieli lähteä pitkälle. Vielä 15 vuotta sitten, niin vahtihan ei kuvaan kiihty siinä kohti. Mutta mehtä ei tuota, jos sitä ei hoija. Ja varsin niin, jos ei uskalla ottaa rahaa sieltä ulos. Elikkä se, mikä minusta on niin kuin ihan käsittämättömintä valtakunnassa, niin se, että harvennushakkuita ei tehdä, kun siitä on kuitenkin se rahavirta kotiin päin. Sen nyt ymmärtää, jos joku
ei tiedä taimikon hoitoa, kun se on se kassavirta vähän niin kuin talosta ulospäin, mutta harvennushakkussa yleensä kassa jollain lailla kilissä. En ymmärrä minä, että miksi niitä rästejä on. Joku voi miettiä, kun on huono puuhinta, mutta jätätkö kympi ottamatta sen takia, että et saa 15 tai 20 siinä. Joo, tämmösiä ajatuksia. Elikkä, jos ette mä itse töihin, niin laittakee joku toinen menemään. Se on moro.